Superraketissa lähetetään loistoauto Marsiin, eikä ole vitsi. Elon Muskin mukaan hänen punainen Tesla Roadsterinsa ja kirjoja lähtee tammikuussa pitkälle matkalle. SpaceX-rakettiyhtiön ja Tesla-autovalmistajan perustaja, superinnovaattori Elon Musk twiittasi suunnitelmista, jotka koskevat jättiraketti Falcon Heavyn laukaisemista kohti Mars-planeettaa. Falcon Heavy laukaistaan ensi kuussa Apollo 11 raketin alustalta Capesta Canaveral. Siinä on kaksinkertainen työntövoima seuraavaksi suurempaan rakettiin verrattuna. Taatusti jännittävä, tavalla tai toisella, Elon Musk kirjoitti. Kuormana tulee olemaan Midnight Cherry-värinen Tesla Roadsterini, jossa soi Space Oddity. Se tulee olemaan syvällä avaruudessa miljardi vuotta, jos ei räjähdä nousussa, Musk on tosissaan. Marsin tekeminen asuttavaksi on hänen elämäntyönsä, johon hänen liiketoimintansa nivoutuu. Elon Musk oli jo aiemmin sanonut, että he aikovat raketin ensilaukaisussa tehdä jotain hölmöintä mahdollista. Musk selittää Twitterissä myös, että punaiselle planeetalle kuuluu punainen auto ja rakastan ajatusta autosta leijumassa loputtomasti halki avaruuden ja että ehkä vieras rotu löytää sen miljoonien vuosien päästä tulevaisuudessa. Hänen mukaansa myös Isaac Asimovin säätiökirjasarja pitäisi lähettää mukaan. Falcon Heavy to launch next month from Apollo 11 pad at the Cape. We'll have double thrust of next largest rocket. Guaranteed to be exciting, one way or another. Elon Musk at Elon Musk December 2, 2017 payload will be my Midnight Cherry Tesla Roadster playing Space Oddity. Destination is Mars orbit. We'll be in deep space for a billion years or so if it doesn't blow up on ascent. Elon Musk at Elon Musk December 2, 2017.